Seiskalla. Ei ole TV7, ei ole missään nimessä. Se opetus on vaan seuraamassa sitten tosiaan suljetusti netissä. Ei mitään lisäyksiä. Niin. Tai siis... Radiossa on se radioreissa on olla Tuleeko jotain muuta? Miten Heikki ottaa? Tervetuloa takaisin. Jatketaan tästä viimeiseen opetushetkeen, jonka aihe on voimaa heikkoudessa. Tulkaa vaan sieltä eteisenkin puolelta tänne salin puolelle, niin päästään jatkamaan. Lauletaan tuosta Golgatan vedessä voima on laulusta 2 viimeistä säkeistöä, 3 ja 4, ja se numero oli 74. Numero 74. Väsyneet sielut nyt tulla saa, sairaat ja heikot hän parantaa. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Väsyneet sielut nyt luulla saa, sairaat ja heikot hän parantaa. Karitsan häihin jo kutsu soi, Karitsan hän kohta alkoi. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Karitsan häihin jo kutsu soi, Karitsan hän kohta alkoi. No niin, tällaisen viikonlopun kurssin aika on niin lyhyt, että se menee ohi todella nopeasti. Ennen kuin te menette uuteen opetukseen, niin mä haluaisin kysyä siitä edellisestä osiosta. Se sivuaa sitä, ei välttämättä ihan ytimeen, mutta sivuaa sitä. Sen takia mä en ottanut sitä esiin, keskeyttänyt teitä, koska se ei suoranaisesti kuulunut siihen. Joo, kerro pois. Se kun siinä oli se just, että poika kuoli ristillä, hei isä, ja mä oon nähnyt sen, muuten sen keskustelun Nummela ja Turunen TV7 käytetään keskustelua. Mutta koska tämä liittyy kuitenkin tähän, muistaakseni tähän 2 korn, niin kysynpä tätä näin, että kun siellä sanotaan näin, että Jumala oli Kristuksessa ja sovitti meidät itsensä kanssa, niin ette voi sitten nyt oikeastaan tässä alussa selittää sen. Joo, eli Jumala on sitä kautta Kristuksessa, että hänen poikansa tietysti on kolminaisuuden toinen persoona. Jumala on sillä tavalla Kristuksessa terveydeksi. Kaikuu täällä koko tila. Se oli aika voimallinen. Ja Jumala oli Kristuksessa tosiaan, niin tästä on siis kristikunnan historiassa totta kai teologit keskustelleet ja miettineet, mitä tämä niin tarkoittaa ja pohtii. Ja
Mä ajattelen näin, että siellä kun poika kärsii ja kuolee, niin isä ei ole jossakin kaukana loputtoman etäisyyden päässä, vaan on ihan siinä poikansa kärsimyksessä. Mutta siinä hetkessä, missä Jeesus on poikana ja ihmisenä kärsimässä meidän edestämme, niin hän myöskin aidosti tuntee sen epätoivon, mitä on synteihinsä tuomitun ihmisen tila suhteessa Jumalaan. Eli se syvä yksin oleminen, se oli varmaan niin kuin pahinta, että hän siinä hetkessä ei tuntenut sitä isän rakkautta, jota hän on tuntenut ikuisesti. Isä ei lakannut rakastamassa häntä, mutta Jeesus ei siinä tuomiohetkellä meidän tuomiota kärsiessään sitä isän rakkautta voinut tuntea, koska hänet tehtiin synniksi, niin se oli se todellisuus, mikä oli vallannut hänet. Ja isän oli välttämätöntä hylätä poikansa ihan joksikin aikaa just sitä varten. Joo. Se mitä tässä oli sanomassa, en ole menossa vielä suoraan tuohon opetukseen, vaan olin sanomassa siitä tosiaan, että kun tämä aika menee nopeasti ohi, niin haluan mainita yhden seikan ja teen sen tällä tavalla, että olen siis Kansanlähetyksen valtakunnan raamattukouluttaja. Tulin tänne sillä tavalla, että viime viikonloppuna olin ensin sunnuntaina Ylöjärvellä tuossa Tampereen Kupessa, mutta siitä sitten meninkin alkuviikosta tuonne Pohjois-Pohjanmaalle, ja sieltä palasin vasta sitten Itä-Suomen kautta eilettäin, että ajoin sitten tosiaan eilenkin semmoinen vajaa 700 kilometriä, että pääsin tänne Turkuun. Ja mä sitten kun ajoin katoin reittejä, niin totesin, että tuolta Kuopio, Jyväskylä, Tampere, Turku-reitiltä tai sitten Mikkeli, Lahti, Hyvinkää, Turku-reitiltä, niin niillä on muutama minuutin niin ajallinen ero 30 kilsaa sitten matkallisesti. Mä tulin kodin kautta. Mä sitten tiputin sinne pois mun myyntikirjalaatikot ja siellä oli sitten kaikki mun tämmöiset niin kortit, joita käytetään silloin, kun haluaa esitellä tätä työtä ja kutsua ihmisiä sillä tavalla mukaan, että jos haluaa saada tästä raamattukoulutustyöstä kuukaudessa tulevan kirjeen, 2 kirjeistä vuoden aikana laajempaa, A5-vihkoa, jossa on 16, 20 tai 24 sivua, ne pitää sisällä ja opetuksen myöskin kuvinen kaikkineen, mutta sitten tavallaan kirje on 2-puolinen A4, ja jos haluaa tilata tällaisen lähettäjäkirjeen, se ei sinänsä sido yhtään mihinkään, niin voi sillä tavalla menetellä nyt sitten, kun näitä kortteja ei ole jaettavaksi, niin mun sähköpostiosoitteeni on ilkka.rytilahti, siis ilkka.rytilahti, miukumauku sekl.fi, eli Suomen evankelis-luterilainen kansanlähetys, sekl.fi. Niin jos haluat saada tällaisen lähettäjäkirjeen itsellesi, niin silloin mä tarvitsen sinulta yhteistiedot ja sen, että haluatko sähköpostin kautta vai haluatko sitten kirjepostin kautta, molemmat on mahdollisia. Ja jos kirjepostia, niin sitten tarvii myöskin sen oman kotiosoitteen tällä tavalla. Haluan sillä tavalla kerran kuukaudessa tosiaan lähettyille kertoa, että mitä viimeisen 4 viikon aikana on tapahtunut ja minkälaisia kohtaamisia on ollut, tai jotain muuta sellaista, ja koen kun sydämellä sillä hetkellä olevan semmoista jakamisen kannalta just silloin ajankohtaista ja tärkeää. Että tällainen mahdollisuus tosiaan teille. Tässä nyt sitten haluan sen sanoa. Päätteen siitä sähköpostista. SEKL, Sirkka, Erkki, Kerttu, Lauri, sekl.fi, sekl. Eli se tulee sitten Suomen evankelis-luterilainen kansanlähetys. Sieltä löytyy sitten tämä. Joo. Palataan nyt sitten tähän opetuksen pariin. Katso mistä. Lähdetään liikkeelle tuosta terveestä hengellisyydestä. Jumalan hengen työhön kuuluvat sekä hänen hedelmänsä, jota hän vaikuttaa Jeesuksen uskoon kohdalla, että hänen lahjansa, jota hän jakaa sitten uskoville uskon tulemisen hetkellä tai sitten elämässä myöhemmin. On nähty ensimmäisessä kirjeessä se, että
seurakunnassa tosiaan näitä armolahjaa oli, mutta niitä armolahjaa ei käytetty oikein viisaasti ja niitä ei edes ymmärretty oikein, mitä ne loppujen lopuksi ovat. Eli lähtökohdissa oli suuria ongelmia korinttilaisilla. Ja varmaan myöskin tämä vääristynyt käsitys armolahjoista on osaltaan vaikuttanut sitten siihen, että tämä Korintin seurakunnan keskellä nämä valheopettajat saivat sellaista sijaa, että opetus Jumalan hengen vaikutuksesta ja läsnäolosta pystyttiin ohjaamaan keskuksesta pois siihen, mikä tulisi osoittaa sinne keskukseen. Vaikka nämä lahjat ja muut niin ei ole keskus, vaan ne ovat sellaisia, ne osoittavat keskukseen. Jos ajattelet hengen lahjoja, armolahja, niin se Paavalin opetus armolahjastahan jakaantuu lukuihin 12 ja 14 ensimmäisessä korintolaiskirjeessä, ja sitten siinä välissä on rakkaus, mitä rakkaus on, ja se ei ole sillä sattumalta. Vaan Paavali siis ankkuroi armolahjat rakkauteen, eli armolahjat tulee olla Jumalan rakkauden välineitä, Jumalan rakkauden kanavia. Eli nämä lahjat on siis sellaisia, että kun niitä käytetään, niin sen käytön vaikutuksesta ihmisten tulisi tulla kosketuksiin Jumalan rakkauden ja hyvyyden kanssa. Eli jos joku profeetoi, Paavali sanoo profetoimisesta, että se on lahja, jota tulee tavoitella, koska se on niin tärkeä ja hyvä lahja. Ja sitten kun sitä profetoimista käytetään, niin siitä tulisi välittyä se, että se on rakennukseksi ja lohdutukseksi ja kehotukseksi, eikä hallitsemiseksi tai syytökseksi tai ohjailuksi tai jotain muuta. Ja lahjoihin, kun ne tulevat rakkauden Jumalalta, Jumalalta, joka on rakkaus, Jumalalta, joka uhrasi poikansa meidän edestämme, koska hän rakasti meitä, niin totta kai hänen lahjojensa luonne on samankaltainen ja näitä lahjoja tulee käyttää sitten sen mukaisesti. Niitä ei tule ylikorostaa, eli niistä ei tule tehdä keskusta tosiaan. Ja sitten Paavali torjuu myöskin väärän armolahjojen käytöt, eli siis sellaisen, mikä tuottaa haavoja. Meidän elämässä, voisi sanoa tätä nykyään länsimaissa, niin ongelmana ei ole niinkään ylilyönnit. En tarkoita, etteikö hengellisiä ylilyöntejä voisi olla ja hengellisesti haavoitettuja ihmisiä, heitä edelleenkin syntyy monestakin syystä. Yksi on armolahjojen väärinkäyttö. Sellainen tunnettu ja edesmennyt englantilainen teologian tohtori ja myöskin lääketieteen koulutuksen saanut Martin Lloyd-Jones, anglikainen pastori, ja hän todennut, että meidän länsimaissa ongelmana eivät ole niinkään ylilyönnit, vaan alilyönnit. Eli siis meillä ei ole sitä todellisuutta, mikä Raamatussa Jumalan hengen työllä ja Jumalan hengen lahjoilla on. Jumalan suuri rakkaus tosiaan, se liittyy Paavalilla, se ankkuroituu, hän sen kiinnittää niin, että sitä ei tästä mikään saa riistää pois. Jumalan rakkaus on Kristuksessa, hänen ristissään, hänen uhrissaan. Se ei ole kokemuksissa. Kokemukset voi vaan jollakin tavalla tarttua tai heijastaa tätä, mutta me emme tavoittele tuota kokemusta ja tuota kokemusta ja tuota kokemusta, jotta saisin tuntemuksen siitä, että Jumala on ja hän on lähellä minua, rakastaa minua. Vaan Jumala osoittaa kaiken aikaa henkensä kautta, että minä rakastan sinua näin paljon, minä välitän sinusta näin paljon, minä annoin sinun vuoksesi näin paljon, minä uhrasin sinun vuoksesi oman poikani. Ja tästä Jumalan henki todistaa. Ja evankeliumi itsessään tietenkin, niin se on sanoma, jolla on sellaiset puitteet kuin mitä Jumalan henkisen historiassa antoi ja Jumalan suunnitelman mukaisesti tapahtui. Eli siihen liittyy alhaisuus, siihen liittyy voimattomuus, mutta siinä on Jumalan salaisuus. Koska se on alhaisuuteen ja kärsimykseen liittyvää, niin se on helposti ylen katsottavaa. Ja silloin ihminen juuri ei tajua, että se mitä minä näen ulkonaisesti katsottuna, se on vasta pinta. Ja pinnan alla on sitten jotakin, joka on kaikista valtavinta ja parasta. Tässä toisessa kirjeessä tietyllä tavalla samoin kuten ensimmäisessä, Paavali on miettinyt sitä, että miten Jumala toimii, mistä Jumalan toiminta voidaan tunnistaa. Miten Jumalan toiminta näkyy ja miten se vaikuttaa ihmisten elämässä. Ja tässä kirjassa hän on todella jatkuvasti asettanut tämmöisen nähtävän ja koettavan ja tunnettavan voimallisen hengellisen elämän
vastakkain tai vertailtavaksi inhimillisen heikkouden, inhimillisen voimattomuuden ja ihmisen tunteman ahdistuksen kanssa, jossa Jumala on läsnä, mutta kätketyllä tavalla. Ja näistä Paavalin vastustajista voidaan sanoa, että näillä vastustajilla oli näitä ensimmäisiä nähtävää, koettavaa ja tunnettavaa hengellistä voimaa, eli sen esillä pitämistä ja sen alleviivaamista. Ja sitä, että seurakuntaa ohjattiin näihin ja seurakuntaa ruokittiin näillä. Ja Paavalla puolestaan sitten oli tätä jälkimmäistä. Ja tämmöisen hengellisen puntarissa, kun laittaa, ottaa puntarien ja laittaa tämän vaakaan, niin helposti voi tuntua siltä, että nämä nyt tapahtuvat asiat, nyt koettavat asiat on niitä tärkeitä. Jumala on tässä läsnä juuri tällä tavalla, että tunnemme jotakin. Ne painopunnukset voi tuntua tosiaan raskaammilta kuin sitten se, että viitataan Jeesukseen, joka joskus on täällä ollut voimaton ja kärsinyt meidän edestämme, ollut heikko. Ja kuitenkin se suurin lahja, suuri voitto, niin on siellä Jeesukseen, hänen elämänsä ja kuolemansa liitettynä. Meidän ihmisten on helppo arvostaa sitä, mikä on nähtävissä. Eli me katsellaan, me mittaamme niin paljon ulkonaista, ulkopuolta, kauneutta, muita ominaisuuksia. Ja puolestaan se, mikä ei ole välittömästi koettavissa, niin sitä on helppo arvioida väärin, jopa halveksua ja sen vuoksi luopua siitä. Ja nyt lähtökohtahan on se, että Jumala on näkymätön, mutta näkymätön Jumala toimii aineellisessa, näkyvässä maailmassa. Ja miten tämä näkymätön ilmenee näkyvässä, millä tavoin? Kun tullaan seurakunnan keskellä, Jumalan toimintaan seurakunnassa, siihen tilanteeseen, kun oli Korintissa, niin silloin me ollaan todellakin jälleen tämän äärettömän tärkeän kysymyksen kanssa tekemisissä. Koska miten Jumala toimii tai miten Jumala ei toimi, niin tällä vastauksella ja sen seurauksilla niin seurakunta voidaan joko rakentaa tai se voidaan tuhota. Korinttilaisten käsitys oli siis sen kaltainen, että vasta nyt, kun vihdoinkin tuli tällaisia ihmeellisiä opettajia, voimallisia miehiä, jotka ei jää viipymään heikkoudessa, niin kuin Paavali teki tavan takaa. Vasta nyt meidän tilanteemme on sitten muuttunut ratkaisuvalla tavalla. Vasta nyt meillä on sitten tämä evankeliumi tai Jumalan ilmoituksen koko täyteys. Ja näin ollen siis nämä ihmiset saattavat ajatella siis omien tuntemustensa pohjaltakin, että se mikä on hengellistä, niin se on samalla ilmeistä. Eli se on koettavissa, se on tunnettavissa. Ja jos on jotakin heikkoutta, niin se on sitten sitä, mistä voidaan käyttää ilmaisua lihallinen, eli siis johon sisältyy, jos mietitään mitä Raamattu puhuu lihasta, lihallisuudesta, niin se ei todellakaan tarkoita tätä ihmisen kehon koostumusta, vaan se tarkoittaa ihmismieltä, joka ei ota Jumalan todellisuutta huomioon, vaan rakentaa vain itsensä varaan. Mutta Paavali kääntää tämän näkemyksen ihan päinvastaiseksi, eli jälleen meillä on suuri vastakohtaisuus tässä. Ja Paavalin viesti on se, että lihallisuuteen, eli Jumalan vastaisuuteen kuuluu ilmeisyys. Ja siinä tilanteessa, mikä oli Korintissa. Korinttilaiset ylpeilivät siis sellaisesta, mikä näyttää voimakkaalta. Ja tässä ilman muuta yhtymäkohta heidän menneisyyteensä siihen 1:12 alkuun, jossa Paavali sanoi, että kun te vielä olette pakanoita, niin te tunsitte, että vastustamaton voima veti teitä mykkiin epäjumalin luo. Eli siis epäjumalan palveluksessa temppeleissä. Anteeksi, mitä tuo ilmeisyys tarkoittaa tuossa yhteydessä, tuossa lauseessa, virkkeessä? Ilmeisyys. Siis se on ilmeistä, eli se on itsestään selvää, se kuuluu siihen. Lihallisuuteen kuuluu se, että se on ilmeistä. Minulle on niin kuin selvää jokin asia sen takia, että se näkyy niin selvästi. On ilmeistä, että tuo kaveri, joka on juuri kuullut, että hänestä on tullut isä, jos on päässyt sinne, niin hän on täynnä niin onnea ja iloa. Jee, minusta on tullut isä. Se on ilmeistä. Voittaja on helppo hymyillä, niin se on ilmeistä, tähän hymyilee ja niin edelleen. Ja lihallisuuteen kuuluu siis niin kuin
tämä, että se tulee näkyviin sellaisella niin kuin, kerskailevana ja jotenkin ylpeänä siitä, että meillä on nämä tietyt asiat ja että meillä ei ole sitä heikkoutta ja vajavuutta. Mutta me on nähty jo, että Jumalan henki toimii sillä tavalla, että hän ei pyri uskon synnyttämiseen sellaisen, mikä voidaan nähdä. Me uskoisimme sen, mikä voidaan nähdä. Tai uskon synnyttämiseen ylipäätään näkemisen kautta. Että vasta sitten kun näen, niin uskon. Vaan Jumalan henki haluaa synnyttää uskon Jeesukseen ja ylläpitää se. Ja tämä on sellainen asia, että se ei synny tämän näkemisen kautta, vaan se syntyy sen näkemisen kautta, että sisimmässäni toisaalta niin tajuan, että Jeesus on todellinen, Jeesus on elävä ja mitä hän on tehnyt mun puolesta. Ja sitten tajuan, että mä tarvitsen häntä ja että hän haluaa muuttaa minun elämäni. No voidaan kysyä, että kun Jeesus kerran Jumalan kuva ja hän tässä maailmassa vaikutti, niin eikö silloin ollut ilmeistä se, että Jumalan rakkaus ja Jumalan voima tuli näkyviin juuri näissä teoissa ja ihmeissä? Ja se on totta. Ei sitä tarvitse kieltää missään nimessä. Kun Jeesus parantaa ihmisen, joka on ollut 38 vuotta vailla terveyttä, kun hän antaa sokealle näön, kun hän puhdistaa spitaalisen ja niin edelleen, niin totta kai siinä on Jumalan rakkaus läsnä, koska Jeesus oli täynnä armoa, eli Jumalan rakkautta, ja hän oli täynnä totuutta. Mutta jos Jeesuksesta otettaisiin vain nämä, ikään kuin pöydältä putsattaisiin kaikki nämä Jeesuksen ihmetteot ja sitten laitettaisiin ne pussiin, ja toivottavasti tässä se kaikki on. Ja sitten jäisi unohtumatta, tai unohtuisi nimenomaan tämä, että kaikista suuri olikin kaikista kätketyintä. Juutalaisten johtomiehet olivat juuri tällaisia, että he sanovat sieltä, että kyllä me uskomme nyt sinun, jos sinä astut sieltä ristiltä alas ja osoitat siis voimasi. Eli luovut heikkoudesta ja osoitat voimasi nähtävästi. Ja tässä on samankaltaisuutta kuin mitä korinttilaiset myöhemmin tai heidän väärät opettajansa myöhemmin. Eli tekin voitte uskoa, kun te näette. Mikä kertoo teille, että me olemme aitoja apostoleita, koska meidän kauttamme tapahtuu näitä merkkejä, ihmeitä, tunnustekoja ja muita. Ja taas Paavali viittasi siihen, että ne kaikki olivat palvelleet sitä, että te uskoisitte Jeesukseen ja hänen omana vapahtajananne. Eli Paavalin vastustajat ylpeilivät hengellisistä kokemuksistaan, ja ylpeys on Raamatussa kuoleman vaarallinen seikka. Me emme tiedä tarkasti sitä, että minkälaisia ajatuksia ja opetuksia tietyillä Korintin seurakunnan eri hengellisillä puolueilla oli. Sieltä mainitaan siis tämmöinen Kristuspuolue, eli oli Paavalin puolue ja oli Keefaksen puolue, oli Apolloksen puolue. Mutta sitten oli myöskin Kristuspuolue. Joo, ja ehkä nämä olivat sellaisia henkilöitä, että ajattelivat, että me olemme kaikkien muiden yläpuolella, että me emme ole jonkun tietyn hengellisen julistajan takana, vaan me olemme suoraan Kristukseen omia. Jolloin he sitten ajattelivat, että heidän yhteytensä myöskin Jeesukseen on jotenkin suurempaa, välittömämpää. Ne, joilla ei ole tämmöisiä kokemuksia kuin heillä, niin ei ole tätä suoraa yhteyttä. Ja täällä on niin äärimmäisen helppoa tämä toisten yläpuolelle asettuminen, kun meissä on niin monta tekijää, jotka vetävät meitä sille, että me haluaisimme olla jotakin. Ja kuitenkin seurakunnan kaitsija tai paimenen niin tulee olla juuri sitä, että hänet on kutsuttu kuolemaan itsellensä ja sitten ei suinkaan rakentamaan omaa seuraajajoukkoa ja omaa tämmöistä fanclubia itsellensä seurakunnassa, vaan on kutsuttu palvelemaan sieltä alhaalta käsin. Korinttilaisten omat kokemukset ja kokemuksethan tietenkin, niillä on vahva viesti. Siis se on vahva, että ne vakuuttavat ihmisiä ja vaikuttavat ihmisissä. Ja nyt kun näiden Paavalin vastustajien kautta tuli ihmisille hengellisiä kokemuksia ja tunteita, ne näkivät ihmeitäkin, niin
ehkä ajattelivatkin, että eihän me tarvita edes mitään tällaista välittäjää, siis tässä ja nyt toistuvasti uudelleen joka hetki. Me ei tarvita Paavalia, koska Paavali ei näitä asioita sillä tavalla esitä kuin nämä toiset. Ja silloin koko ajatus yhteydestä Jumalaan, mihin se perustuu ja miten se todentuu sitten, miten mä voisin kohdata arjessa, niin muuttuu tällaiseksi, että meillä on suora yhteys Jumalaan. Ja Jumalan ilmoitus sitten vaihtuu Jumalan läsnäolon tässä ja nyt. Toista yläpuolelle asettuminen näkyy myöskin tuossa Paavalin aika ironisessa toteamuksessa. Voisi ajatella samalla surullisessa, kun hän sanoo 11.20. Tehän siedätte sen, että teidät orjuutetaan, teitä riistetään, teitä alistetaan, teitä kohdellaan tylysti ja lyödään kasvoihin. Siis kun ihminen on tietyllä tavalla hengellisesti ensin jallitettu ja ihminen on saatettu semmoisen tietynlaiseen hengelliseen sumeuteen ja sellaisen tilaan, jossa niin hänen oma hengellinen arviointikykynsä ei enää toimi, vaan toinen on ja ulkopuolelta on syöttänyt hänelle ne tietyt käsitykset, että hän on nielunen. Niin sen jälkeen sitten tällaista ihmistä voidaan myöskin lähteä käyttämään hyväksi eri tavoin. Se valitettava todellisuutta, eli häntä hallitaan. Ja Paavali siis tiedosti ja sanoi, että teille on käynyt jopa näin, että teitä on orjuutettu ja teitä riistetään, teitä alistetaan, teitä lyödään kasvoihin. Ja sitten toiset on ne riippuvaisia siitä yhteydestä, eli voidaan tajuta, että nämä ihmiset ei ole enää hengellisesti terveitä eikä vapaita. Mutta heillä voi olla vielä se tunne, että onpa mahtavaa. Paavali itse siis ei ylpeily kokemuksistaan. Kokemuksia oli ja ihmeitä tapahtui, mutta Paavali ei siis ylpeile näillä. Jos hän jostakin asiasta ylpeilee, niin hän kerskuu sitten heikkoudestansa. Varsinainen kerskuumisen aihe on Herra. Ja tämän hän oli oppinut hyvin kipeän opetuksen kautta. Heikkoutta voimassa, jotta nämä valtavat ilmestykset, eli taivaallisen kokemuksen, kaikki mitä siellä oli tapahtunut, seikat, jotta nämä eivät tekisi minua ylpeäksi, olen saanut pistävän piikin ruumiiseeni, saatanan enkelin kurittamaan itseäni, etten ylpistyisi. Tämä on aika järkyttävä paljastus. Ja tosi vahva ilmaisu, että Jumala on asettanut, hän on saanut, olen saanut, mistä? Jumalalta tietenkin. Ei jostakin ulkoa niin kuin vaan sattumanvaraisesti, että se tuli, kun en valvonut, vaan Jumala on antanut tämän. Jumala vaikuttaa tätä. Eli että Jumala antaa siis jopa vastustajansa tietyllä tavalla, saatana siis Paavalinkin elämässä vaikuttaa, jotta Paavali ei ylpistyisi. Ja tässä nyt tullaan sitten siihen seikkaan, että kun me mietimme suhdetta Jumalaan ja Jumalan toimintaa ja Jumalan läsnäolon vaikutusta meissä, niin lähtökohtaisesti me olemme tekemisissä Jumalan kanssa, joka on pyhä. Siis Jumalassa ei ole mitään epätäydellisyyttä, ei mitään pahuutta, ei mitään vääryyttä, ei mitään sellaista, mikä on valheellista ja epäkunnioittavaa. Jumala on täynnä kunniaa, on täynnä hyvyyttä, täynnä totuutta, täynnä puhtautta, täynnä oikeutta, täynnä rakkautta. Ja ihminen puolestaan hän on syntinen. Ja nämä kaksi siis nyt kohtaavat toinen toisiinsa, tulevat toinen toistensa vaikutuspiiriin. Ja Paavali oli totisesti Jumalan vaikutuspiirissä, maailmassa vaikutuspiirissä. Ja sellaisessa, että Jumala, joka tunsi Paavalinkin inhimillisen luonnon ja tiesi, että mitä potentiaalia siellä on, myöskin väärää potentiaalia, niin hän ymmärsi, että Paavali täytyy varjella siltä, että hänen kohdallaan niin sanotusti mopo ei karkaa käsistä. Että Paavalista ei tule sellaista henkilöä, joka ajattelee, että minua Paavalia on siunattu,
näillä voimakkailla kokemuksilla ja asioilla, näillä ja ihmeillä. Ettei hänestä tulisi ylemmyyttä tunteva. Ja tällainen on siis sillä tavalla terveellistä ja siunauksellista, että tämä ei nostaa henkilöä, tässä tapauksessa Paavalia, väärin korkeuksiin, vaan pitää Paavali tavallisena, eli semmoisena ihmisenä, joka ei ole muiden yläpuolella. Hän pitää maanläheisenä, pitää Kristuskeskeisenä, pitää armokeskeisenä, eikä Paavali-keskeisenä. Kuten ilmeisesti Paavalin vastustajat olivat, minkä nimisesti olivatkin, niin täynnä erässä mielessä itseään. Eli näitä omia erinomaisia kokemuksia. Mutta tämä pistin lihassa, niin kuten on nähty, niin monessa kohdassa niin Paavali puhuu näistä kokemuksistaan Jumalan antamina, Jumalan läsnäolon kohtaamisen hetkissä. Niin hän puhuu pidättyvästi. Eli hän ei maalaile niitä, hän ei avaa niitä sen enempää. Ja nämä sanat pistin lihassa ovat myöskin sellaiset, että Paavali ei siis sano, että tämä se on, tämä se on. Tässä jää siis tietty salaisuus, koska kuvaus on niukka. Mutta salaisuus tietenkin on sellainen seikka, että sen haluaisi tietää. Ja on pyrittykö sitten pohtimaan niiden tietojen valossa, mitä Paavalista on säilynyt, että mikä tämä voisi oikein olla. Tässä sitten joitakin tämmöisiä pohdintoja, mitä on esitetty Paavalin elämästä ja pistimestä hänen lihassaan. Pistin lihassa, ensinnäkin pisti on sellainen, että se viittaa nimensä mukaisesti pistämiseen, mutta sitten myöskin repimiseen ja raastamiseen ja kivun tuottamiseen. Ja siellä alkukielessä on sana skolops, joka tarkoittaa seivästä tai okaa tai piikkiä, joka on perotettu. Ja semmoinen kun työntyy sitten ihmisen kehoon, niin se on repivä ja se on raastava, takulla tuottaa kipua. Ja liha tässä yhteydessä ei tarkoita siis vaan, että hän on saanut niin tähän fyysiseen olemuksensa, vaan se tarkoittaa siis sitä, että koko mun niin inhimillinen olemukseni, persoonani, ja tässä vielä voisi sanoa Jumalalle luonnollisessa vierassa synnin tilassa, että se on niin se liha. Me olemme siis samanaikaisesti liha ja samanaikaisesti Jumalan pyhän hengen temppeli. Meillä on vanha ihminen ja meissä on uusi ihminen, molemmat olemassa. Eli Paavalilla oli totta kai, niin kuin jokaisella meillä on oma syntinen luontonsa. Ja siinä syntisessä luonnossa vaikuttavat omat vaivansa ja siinä omat kiusauksensa. Me olemme heikkoja. Kukaan missäkin enemmän ja vähemmän, mutta meissä on heikkouksia kuitenkin, josta me altistumme sitten Jumalan tahdon rikkomiselle. Sitten tämä toinen asia, eli saatana enkeli, saatana henkivalta, saatana enkeliolento. Tämä viittaa puolestaan sitten siihen, mikä on ihmisen ulkopuolella, siis lähtökohtaisesti ulkopuolella, jolla voi sitten olla myöskin vaikutus ihmisen sisimmässä, eli ulottuu ihmisen saakka. Ja silloin Paavalin oman olemuksen ulkopuolella olisi ollut jotakin, joka kohdistuu häneen sillä tavalla, että se pistää häntä, se kiusaa häntä, se nöyryttää häntä. Ja silloin tähän, mikä voi tällä tavalla ihmistä satuttaa. Niin saatanan enkeli voi olla ihan joku fyysinen joku ihminenkin. Kyllä, koska tässä, niin kuin sanoin, niin elämäntilanne, ympäristö ja elämänolosuhteet, niin siihen sisältyy se, että mitä mun ympärillä tapahtuu, eli keiden kanssa olen tekemisissä, mitä kohtaan, mitä tapahtuu, ja siihen vaikuttavat tietenkin sitten osaltaan ihmiset. Ja nyt on sitten semmoisia pohdintoja, joita voidaan ajatella, että ne on perusteltuja, tietyllä tavalla perusteltuja yrityksiä antaa vastaus sille, että mitä tämä salaisuus oikein kätkeekään sisäänsä. Ja yksi näistä on sellainen ajatus, että Paavali itsekin kertoo siitä, miten hänessä on tiettyä ruumiillista heikkoutta, kärsimistä ja sairautta. Se voi olla silmätulehdus, eli Paavali kärsi siitä ja
voit miettiä, että jos niin kun silmä on tulehtunut tavan takaa, jopa kroonisesti, sitten sä teet matkaa, että kuinka paljon vaivaa pelkästään siitä kertyy sille matkustamiselle ja työnteolle ja tekstien käsittelemiselle ja muulle, kun sä et pysty kunnolla näkemään. Sitten on esitetty myöskin luuroilla, eli kihtiä, kaatumatautia, tuskasta päänsärkyä. Ja kun ihmiset tämmöisiä tuntevat, niin se ei niin rajannu vaan siihen, vaan se niin säteilee ja vaikuttaa siitä muullakin, koska me olemme kokonaisuuksia. Ja tulee sitten hermostuneisuutta ja syntyy katkeruutta ja mieli on tyytymätön. Miksi tämä mun osa on tämmöistä mielen kärsimättömyyttä ja ailahtelevaisuutta. On ajateltu, että jos tämä on sitten toisen tyyppistä, eli ei niinkään fyysistä vaivasta johtuvaa, vaan sitten pikemminkin sielullista tuskaa, niin on mietitty, että ehkä Paavali kärsi depressiivisyydestä, eli hänellä oli tämmöinen pysyvä raskasmielisyys, joka erityisesti joskus niin oli todella painava, pelkotiloja, masennusta ja ylirasittuneisuutta, mikä Paavali kului siinä työssä. Ja Paavali ei siis sisimmässään voinut tuntea rauhaa, iloa, lohdutusta ja lepoa Jeesuksessa, vaan se ehkä ollut kiusattu ajattelemaan, että mä oon käyttökelvoton. Eli hänelläkin varmasti oli niitä hetkiä, jotka oli heikkoja hetkiä. Ja voi nimenomaan ajatella, että mä oon Jumalan hylkäämä. Joudun rosvoja armoille, joudun näkemään nälkää, joudun haaksirikkoon, joudun vangituksi, joudun kidutetuksi, että Jumala on minut hylännyt. Ja kun mietitään sitä kaikkea, mitä Paavali itsestänsä kertoo, niin voi sen ainakin sanoa hänen elämästä, että hänen elämänsä ei ollut yksitoikkoista. Niin ei ollut tasapaksua se elämä, mitä hän eli. Ja varmasti se oli fyysisesti ja henkisesti haastavaa ja rasittavaa. Et helpolla tuo mies ei päässyt eikä itsensä päästänyt. Ja mitä ikinä nämä seikat sitten onkin, niin ihminen sitten parahtaa ja kysyy, että Jumala, miksi? Miksi mulla on nämä taakat, nämä kivut, nämä tuskat? Jos mä oon sun lapsesi, niin miksi sä et ota näitä pois? Miksi et sä anna sen voiman kohdata minua, että mä tunnen, että mä olen vapaa? Ja tää on aika moista. Tulee mieleen eräs ystäväni, joka on yhden järjestön palveluksessa kouluttajana. Ja hän sanoi, että siis hänellä itsellään on ongelmia selkänsä kanssa, on ollut pitkään ongelmia selän kanssa. Ei sairauden niinkään vaan annettomuuden aiheuttamana. Ja hän itse on sillä tavalla saanut olla Jumalan käytössä, että hän on rukoillut ihmisten puolesta ja saanut nähdä, että ihmiset saavat avun. Heidän selkänsä, joka ei ollut kunnossa, niin selkä paranee. Ja todella ei mistään pienestä niin kuin jomotuksesta, vaan siis sellaisesta, että ihminen ymmärtää, että tämä on Jumalan työtä. Ja miltä se voi tuntua, että siis niin kuin oma selkä on aika sökö. Ja pahimmillaan ollutkin sitä. Ja sitten se rukoilee toisten puolesta, niin Jumala henki parantaa. Ja ei paranna minua. Mutta parantaa toisia. Ja siinä on jotakin sitä elävän Jumalan salatusta toiminnasta meidän kohdallamme. Jumala tietää, miksi se ei tapahdu vielä. Sitten on ajateltu myöskin, että Paavalilla on voinut olla tämmöisiä impulsseja, eli viettyjä tarme-elämän vaikeuksia ja kiusauksia. Eli että tämä mies on ollut äärettömän kunnianhimoinen, joka näkyy myöskin siitä, mitä hän kertoo elämästään, kun hän kertoo, että hän edistyi siinä aiemmassa farisealaisuudessa. Eli hän oli päässyt pitkälle. Ehkä häntä kai sitten myöskin vallanhalu vaivasi, tai sukupuoliset himot, tai tietynlainen itsekorostus. Ja sitten Jumala antaakin hänelle, joka haluaisi niin paljon, niin antaakin sielun tilaa sellaisena, että siinä sielun iskee syvä masennus, syvät tuskat. Tai sitten on mietitty, että Paavali, joka on ilmeisen lahjakas ja jolla on huikea kutsumus ja asema, myöskin koulutus,
Että kaikkien näiden takia hän olisi ollut sellainen kiusattu persona, joka haluaisi käyttää ihmisiä. Että minä olen sen tai jotakin, minä tiedän asiat, minä olen kokenut, minä ymmärrän nämä, minä hallitsen nämä. Että sitten hän olisi käyttänyt tavallaan kärsimättömyyttä ihmisiin asemaa ja valtaa väärin. Eli siis kun ollut kärsimätön siihen, että miksi ihmisten elämä ei muutu, miksi ihmisten elämässä ei tapahdu sellaisia asioita, mitä odottaisin tapahtuvan Jumalan työnä heissä. Tai sitten myöskin Paavali joutui murehtimaan sitä, että miksi evankeliumin täytyy olla niin loukkaava. No itse en tätä niinkään usko, vaan tätä viimeistä, että evankeliumin loukkaavuus olisi ollut. On se varmaan jossakin vaiheessa ollut seikka, jota hän on joutunut käymään läpi, koska hän julistaa tätä. Mutta kyllä hänestä välittyy se, että hän täydellisesti ymmärtää ja on niin kuin sinut sen kanssa, että minulla ei ole mitään sitä vastaan, vaan päinvastoin kiitän Jumalaa ja ylistän Jumalaa, että Jumala valmisti tämän pelastuksen meille, että saan olla sen sanoman tuojana. Sitten on mietitty tätä ulkopuolelta tulevaa vaikutusta, että onko se tämä pistin lihassa. Eli Paavalin työ oli sellaista, että siihen sisältyi jatkuvaa epävarmuutta. Ei ollut rauhaa säännölliseen työhön, järjestystä tai yhtenäisessä toiminnassa. Sitä työtä vastustettiin hyvin vahvasti. Pakanat vastustivat, juutalaiset vastustivat sitä, joten häntä vainottiin, hänet vangittiin, häntä kivitettiin, hänet ruoskittiin. Ja silloin niin olla tällä tavalla ihmisten sylkykuppina, ihmisten kynnysmattona, ihmisten poljettavana. Että kuinka paljon hänen on täytynyt sattua se, että miten ihmiset ovatkaan sokeita, miten ihmiset ovatkaan ylpeitä. Ja miten ihmiset haaskaavat sitten energiaa ja aikaa Jumalan rakkauden vastustamiseen. Ja miten heistä näkyykään kovuutta ja vihamielisyyttä, pahuutta, kateutta tai raivoa. Ja niinhän se metsä vastaa, niin kuin sinne huudetaan. Ja kun Paavali on saanut tätä osaksensa, niin se vaikuttaa jotakin samankaltaista hänessä. Ja sitten vielä Paavalilla on tämä henkilöhistorian seikka, jonka hän mainitsee itsekin, josta voi ajatella, että se on kipeä muisto tai haava. Ja hän tiedostaa, että minä olen vainonnut Jeesuksen seurakuntaa. Minä olin näin suuressa pimeydessä. No mitä sitten Jumala opetti Paavalille tämän kautta? Mitä Paavali sai tässä kaikessa oppia? Jos nyt mietit sitä, että mikä se pistin on, ja jos se on ehkä yhdistelmäkin näitä ulkonaisia ja sisäisiä asioita, niin kyllä siinä on niin kuin valtava paine, mikä Paavaliin on kohdistunut. Niin se voi olla myöskin joku tiimin jäsen, joka fyysisesti russikoi Paavalia. Yön pimeydessä niin käy häntä vähän muksimassa niitä siellä, että Paavali pysyy aisoissa. Ei varmaan muksi itseään. Sen tähden minä kuulennan itseäni, että minä siis syön alle silmien. Joo, kyllä. Niin, mutta mitä olet sanomassa sitä Paavalin tiimin jäsenestä? Niin, että se voi olla joku Paavalin lähipiirissä oleva henkilö. Niin. Naisi ollut kiinnostunutkaan. Joka käyttäytyy vihamielisesti tai välillä vähän romasti Paavalia kohtaan. Joo, vaikka sinänsä kun mietitään, mitä Paavali sanoo ainakin kahdesta tiimisen jäsenestä, eli Timoteuksesta, että hän on luotettua ja myöskin Tiituksesta, eli että se välittyy tämä arvostus. Mutta se voi olla niin kuin joku. Tai sitten voi olla esimerkiksi se, että muistat semmoisen Paavali sanaa, että hän kirjoittaa, että tähän maailman rakastuneena jätti minut Deemas ja lähti Tessalonikaan. Ja sitten hän mainitsee Aleksandrista, ja sitten mikä oli tämä toinen henkilö, eli siis tämmöistä sepistä, oli hopeaseppiä, jotka olivat asettuneet häntä vastaan. Ja hän oli tuottanut paljon Paavalille siis sen vuoksi tuskasta mieltä. Että siis kyllä näitä vaihtoehtoja on paljon. Mutta mitä Paavali sitten tosiaan tässä Jumalalta oppi, koska Jumalan käytössä hän oli ja samalla Jumalan koulussa, niin ensinnäkin sitä, että joutui miettimään vahvasti kohdallaan tätä, että miksi mun elämässä on tämä tuska.
Ja sitten miksi mä oon tällainen enkä voi muuttua. Tämä 3 kertaa, niin ajattelen, on 3 erityistä kertaa, jolloin Paavali on ehkä paastunut ja rukoillut ja taistellut, jotta Jumalan tahto hänen kohdallaan vaikuttaisi, että hänen elämäntilanteensa muuttuu, että se tuska jää pois. Ja tosiaan sen takia, että Paavali on joutunut Jeesuksen lähellä eläessään kohtaamaan tämmöiset vaikeudet, ja hän on niiden kanssa kipuillut ja jakaa ne meille, niin mekin voidaan jotakin oppia sitten siitä, millainen on Jumalan koulu ihmisen kohdalla. Ja mitä Jumala opetti tosiaan Paavalille, niin tosiaan me emme voi välttämättä niin kuin sanoa sitä puhtaasti, että se just tämä on se salaisuus. Mutta kun Jumala antoi hänelle lääkkeen, ja Jumala sanoi, että on jotakin, Paavali, on jotakin, joka on sulle riittävästi. Ei se, että mä otan pois nämä ongelmat sun elämästäsi, vaan se, että mä annan näihin ongelmiin vielä jotakin itsestäni. Ja se on se, että sinä saat minun armoni, minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Eli meidän itselläkin niin kuin Jumalan lapsena on se todellisuus, että minussa, minun lihassani ei asu mitään hyvää. Että minulla on pahoja tuntemuksia, ajatuksia ja intohimoja. Ja ne ei vaan suostu vaikenemaan eikä väistymään. Liha tulee kyllä ristiinnaulata, mutta välillä tuntuu, että se ei onnistu kovinkaan hyvin minulta. Joudun kamppailemaan ja sitten monesti myöskin kamppailussa epäonnistun ja häviölle, eli lankean. On kauheaa huomata, että minut on myyty synnialaisuuteen. Se on täysin totta. Että minusta ei löydy voimaa, eikä halua, eikä tahtoa voittaa sitä sisämässä vallitsevaa, jopa riepuvaa todellisuutta. Ja tähän todellisuuteen nyt sitten kuitenkin tuskaisin pyytöihin Jumala vastasi, että Paavali, voima ei tule siitä, että sä voitat heikkouden, se poistutaan, vaan voima tulee heikkouden kantamisesta. Ja kantamiseen sitten Jumala antaa armonsa. Tämä on sillä tavalla huikea asia, että tietyssä mielessä, kun ympäri käydään ja yhteen tullaan, seurakunta on syntynyt Jumalan armosta. Että evankeliumi sinne aikanaan tuli, se oli Jumalan armoa. Evankeliumi itsessään on Jumalan armoa ja korinttilaisten pelastaminen on Jumalan armoa. Ja sitten, että he uskon tiellä, koettelemuksissa kestävät ja jaksavat ja Jumala heitä käyttää, sekin on Jumalan armoa ja Jumalan hyvyyttä. Ja Jumalan vastaus Paavalille on siis se, että minun armossani on kyllin. Minun rakkaudessani, eli siis siinä, että minä olen ollut jo ennen sinua ja olen kantanut sinun syntisi. Me, jotka eletään kauan Paavalin jälkeen, niin meillä on sama tilanne, tai siis sillä tavalla eri tilanne, että jo kauan ennen meidän elämämme, meidän syntymme olivat jo Kristuksen kannettavana. Hän kantoi ne. Ja hän tunsi meidän elämämme kaiken, mitä siinä on. Kaikki, mitä meidän elämässämme tulee vastaan. Ja hän on läsnä. Ja hänen armonsa on meidän kanssamme. Ja Jumalan armo on kallis arvosta, sitä ei tarkoitettu väärin käytettäväksi. Se on halpaa. Paavali taisteli ja Jumala ei ottanut häneltä pois näitä pistimen vaikutuksia pistintä lihassa, niin tämä voi kertoa meille sitäkin, että Jumalan lapsen elämässä voi olla sellaisia heikkouksia, joita ei koskaan tässä ajassa voideta. Me voisimme ajatella, että Jumala vasta sitten, kun nämä tietyt asiat on paremmin mun kohdalla, ja ne on kunnossa, niin sitten vasta sä voit käyttää minua. Ja ihmisen kokemus nyt sitten, että riitänkö minä Jumalan käyttöön? Siis onko mun asiani sillä tavalla kohdalla, että nyt kun tämä elämä on muuttunut parempaan suuntaan, nyt Jumala voi käyttää minua. Tai sitten kun elämä muuttuu parempaan, niin sitten Jumala voi käyttää minua. Tämä oma kokemus riittävyydestä ei ole se, millä tulisi mitata omaa itseänsä. Ensinnäkin meidän mitta-asteikko voi vaihdella tosiaan.
eri aikoina elämässä tulee ihan toisenlaisia ajatuksia, mikä on tätä riittävyyttä. Ja sitten myöskin se asteikko voi vaihdella eri henkilöiden kohdalla. Ja jos meistä olisi Jumalan palvelijoiksi vasta sitten, kun meistä on tullut kutakuinkin täydellisiä, niin meistä ei koskaan tulisi Jumalan palvelijoita. Jumala kutsuu epätäydellisiä. Jeesus etsi epätäydellisiä. Hän käytti ja hän käyttää epätäydellisiä. Hän käytti Paavalin epätäydellisyyttä. Hän käytti Daavidin epätäydellisyyttä. Hän käytti Abrahamin epätäydellisyyttä. Hän käytti Pietarin epätäydellisyyttä ja niin edelleen. Jos teille on tuttu sellainen kirja, kun täydellisesti älkööt vaivautuko, pastori John Burken kirja, niin onnettelen, jos olet lukenut, se on hyvä kirja, mutta jos et, niin lue ihmeessä se kirja. Se kertoo juuri siitä, että minkälainen mieli Jeesuksella on, keitä hän etsii. Eli peruste sille, että mä kelpaan Jumalan työhön, niin se peruste ei ole minussa itsessäni. Se ei ole myöskään Paavalissa itsessään. Paavalillehan Jumala antoi voimakkaita kokemuksia ihan sieltä kääntymyksestään saakka, joka pisti Paavalin elämän ja itseymmärryksen ja tulevaisuuden aivan uusiksi. Mutta sitten jossakin vaiheessa Jumala totesi, että tähän pakettiin kuuluu myöskin tämä, että nyt tulee sitten pisti lihaan. Ja se alkoi vaikuttaa. Eli voi sanoa, että Paavali on käynyt todella vereslihalla omassa itsessään ja elämässään taistelua, eli hyvin aidosti, kohtikäyvästi ja kipeästi sen, että onko se totta, että Jumalan armossa on minulle kyllä. Totta se on, mutta se on iso läksy opittavaksi. Eli voidaanko tehdä ihmisestä voimakkaan, Jumalan tehtyä hänestä heikko. Siis sellainen, että mä en voi selvitä muuten, jos mä en elä lähellä Jumalaa ja turvaa häneen. Jos mä en etsi hänen kasvojaan, jos mä en pakene hänen turviinsa, jos mä en jättäydy hänen suunnitelmiinsa ja hänen siunauksensa varaan. Ja todellakin sillä tavalla, että tämä niin läpäisee koko mun elämäni ja olemukseni. Mun täytyy olla sillä tavalla Jumalasta riippuvainen. Ja tämä on vaikea läksy, koska me haluaisimme olla sellaisia, että meillä olisi ikään kuin omasta takaan varastossa voimaa sen verran, että tällä pääsen taas eteenpäin. Mutta Jumala ei anna meille sellaista niin kuin tankkitäytettä, että tavataan taas sitten parin kuukauden päästä, saat sitten uuden latingin siinä vaiheessa. Ja nyt uudesti syntyneenä hengen sinetti meissä, hengen lahja, se vastautettuna, hengellä täytettynäkin, niin meissä on edelleenkin tämä synnillisyys, joka ei koskaan parane. Ennen kuin sitten me kohtaamme Herran kasvosta kasvoihin. Tässä ajassa se vaikuttaa meissä, jopa seurakunnan parhaimmissakin johtajissa. Se vaikuttaa ajatuksissa, sanoissa ja teoissa, tekemättä jättämisissämme. Vasta sitten, kun me olisimme tämän lihamme puolesta, eli siis Jumalalle vieraan ihmisyyden puolesta virheettömiä. Jos me sitten vasta kelvattaisiin, niin me emme kelpaisi koskaan. Koska Jumala ei ole lihan jalostaja. Jumala ei jalosta meissä olevaa vanhaa minä sillä tavalla, että se vähän kerrassaan pääsee siitä kuolemantaudista, jonka synti on tuottanut. Tämä on korjaus ja elinkelvoton. Siinä ei ole elämää. Mutta Jumala luo uuden elämän, uuden ihmisen. Siinä on elämää. Ja tämä on valtava asia, että ihmisen pääseminen Jumalan armahdetuksi lapseksi ei ole kyse siitä, että voitanko minä itsessäni olevan pahan. En voita. Mutta moni kristitty sitä elämässään kuitenkin on ajatellut, että no, Jumalan tahtohan kuitenkin, että me elämme näin. Eli luovumme jostakin ja sitten tietyt asiat meidän elämässämme saavat tilaa, että elää Jumalan tahdon mukaan. Ja se on totta tietenkin, se kuuluu tähän kokonaisuuteen. Mutta se, että olenko Jumalan lapsi, joka olen armahdettu, niin se siitä kiinni, että Jumala ottaa sinut niin aikaa jo eteensä ja sanoo, että katsotaanpa. Että plussat ja miinukset pannaan tänne sitten, mitä plussaa on ja mitä miinuksia. Ja sitten kun miinuksessa alkaa olla semmoinen, että ei oikein löydy, niin sitten tämä näyttää hyvältä. Ja semmoista tilannetta ei tule, että ne miinukset sieltä puuttuisi. Armo riittää. Ja se, meissä on lihallinen luonto, niin se ei tarkoita sitä, että sulla on lupa
sitä lihaa helliä ja harjoittaa syntiä. Tai olla katumatta sitä syntiä. Tänhän Paavali torjuu. Hän tässä kirjeessään tosi syvästi murehtii niitä, jotka ovat harjoittaneet sellaista hillittömyyttä, eli siis jotka on antanut lihallensa, mielellensä, haluillensa vapauden, ei vain seksuaalisille, vaan kaikenlaisille muillekin. Ja sitten eivät ole katuneet sitä tekemänsä pahaa. Jeesus on vapauttanut meidät synnin vallasta, joten meitä ei ole kutsuttu elämään synnin vallassa. Tämä vapaus on hankittu ei meissä itsessämme, vaan se on hankittu meidän ulkopuolellamme. Me emme voi välttyä tekemästä syntiä armahdettuinakaan. Mutta se, mihin me kykenemme tai emme kykene, se ei ole todellakaan sen lapseuden, kelpoisuuden mittari. Vaan se on kelpoisuuden mittari, että Jumala on käsittämättömän armollinen. Eli yhteenveto tästä. Oma heikkous, pistinlihassa Jumala antama, vaikuttaa siinä, eli elämässä itsessäni, ja se tulee tunnetuksi siinäkin, kun ihminen todellakin joutuu rämpimään samoissa kiusauksissa ja nöyryttävissä tappioissa tässä suossa, ja hän miettii, että voinko mitenkään mennä Jumalan eteen kerta toisensa jälkeen tällaisena, voinko vielä uskoa syntini anteeksi. Eikö minusta ole tullut joku fariseus tai teeskentelijä, koska mun elämäni ei ole muuttunut. Ja muistatteko montako kertaa Jeesus sanoi, että ihmisen tulee antaa anteeksi? Niin, ei 7 kertaa, siis vaan muutamia kertoja, 7 täydellisyyden luku, vaan tosiaan sillä tavalla, että vastaus on, että älä laske niitä kertoja. Älä pidä kiintiötä, sanot kohta kiintiön lopussa. Jos vielä teet pari, niin sitten kiintiö se on käytetty. Jumalalla ei ole tämmöistä kiintiötä, koska meidän syntikin määrä on sellainen, että se on valitettavan pitkä. Meissä voi tulla siis tällainen niin kuin oikealta näyttävä niin kuin kamppailu Jumalan edessä ja ajatella, että eikö tämä ole just Jumalan mielen mukaista, että siis Jumala omana, eikö tämä pitäisi mennä niin, että mä saan voiman voittaa itseni, saan voiman voittaa syntini ja pahoiteni ja päästä heikkoudestani. Että sitten asiat on kohdalla kunnossa. Ja jos armo ei pääse meitä kannattelemaan ja me armon juurtumaan, niin me voimme tulla siihen käsitykseen, että mä oon epäonnistunut kristittynä. Tai jotka on voitollista. Ei kristillisyys ole minun kaltaiselleni. Mä oon teeskentelijä, mä teen syntiä, vaikka sain armon. Eikä Jumalalla ole enää mitään syytä antaa mulle anteeksi. Ja tätä vaikuttaa meissä oleva heikkous. Mutta Paavalille Jumala opetti, että just se, mikä tekee sinut heikoksi, eli just se sinun kipeä asiasi, minkä takia sinä vuotat sydäntäsi ja vollotat tuskaasi, se kipeä asia on sellainen, että sen kautta sinusta on tulossa ihminen ja olet jo ihminen, jonka turva on yksi Herrassa, ei omissa saavutuksissa. Eli sen takia, mitä minä olen sinun elämään antanut, niin se on muuta lääkettä kuin se, että sä joudut jatkuvasti hakemaan turvaa ja puhdistusta minulta. Ja tällöin heikkous toimii Jumalan käytössä, kun se vetää ihmisen oikeaan suuntaan ja oikeaan yhteyteen. Siihen, että koko elämä on Jumalan kädessä ihan kaikkinensa. Eikä Jumala ei siis toimi sillä tavalla, että hän antaisi meille vain puhdasta voimaa, vaan hän antaa voimaa heikkouden keskellä. Kirja, jonka tässä voisin mainita, että syksyllä lukenut, on sellainen kuin Vankina Iranissa. Tällä hetkellä Iran on kaikista nopeimmin kasvava, siis kristillinen seurakunta on kaikista nopeimmin kasvava maailmassa juuri Iranissa. Se on huikea asia, että Iran, tuo suljettu pappisvaltio, islamin, shialaisuuden, voisi sanoa raudan luja linnake. Ja siellä kristillinen seurakunta kasvaa kaikista nopeammin. Ja tuo kirja kertoo 2 nuoren naisen joutumisesta uskonsa tähden vankilaan. Ja sitten mitä kaikkea siellä vankilassa tapahtui sen takia, että he olivat siellä Jeesuksen todistajana. Ja samalla Jumalan siunauksen alla, kaiken sen keskellä, että he olivat aliravittuja, elivät
aivan hirvittävissä olosuhteissa noin sanotaan hygienian kannalta. Siellä on tosi huono ruoka, tosi huono sairaanhoito ja sitten nämä sellikaverit olivat, mitä olivat, kuitenkin monet rikollisia. Siellä on kaikenlaista väkeä, mutta sinne näiden kahden nuoren naisen heikkouteen Jumala antoi voimansa. Se vaikutti sen, että siellä tuli ihmisiä uskoon ja Jumalan rakkaus sai kirkastua monille aivan huikealla tavalla. Voima on heikkoudessa. Jos mietitään sitä, että Jumala anna mulle voimaa, jos Jumala antaisi vaan voimaa, niin me emme kestä sitä voimaa, koska meissä on tämä syntinen mieli. Jumala haluaa varjella meidät hengelliseltä ylpeydeltä, joka on meitä pelottavan lähellä. Ja Jumalan toiminnan tuntomerkki on siis se, että hän tekee meitä myöskin heikoksi, heikkouden kautta riippuvaiseksi hänestä itsestään. Tosiaan tämä esikuva me saamme myöskin Jeesukselta, eli Jeesushan tuli myöskin tietyllä tavalla heikoksi, mutta samalla hän oli jatkuvasti riippuvainen isästä, isän kohtaamisesta. Miksi Jeesus oli siellä rukouksessa niin pitkään ja niin toistuvasti? Koska hän tarvitsi tätä yhteyttä isään, isän läheisyyttä ja isän rakkautta. Sitten seikka, jota Paavali tällä kirjallään siis pohjustaa, eli hänen tulevaan vierailuansa. Missä suhteessa te olette jääneet muita seurakuntia vähemmällä? Enintään siinä, että minä en ole ollut teille rasituksena. Suokaa tämä vääryys minulle anteeksi. Olen nyt valmis tulemaan luoksenne jo 3. kerran, eikä nytkään aio rasittaa teitä. En kaipaa teidän varojanne, vaan teitä itseänne. Eihän lasten velvollisuus ole kerätä omaisuutta vanhemmilleen, vaan vanhempien lapsilleen. Pelastaakseni teidät uhraan mielihyvin omat varani, uhraan vaikka itsenikin. Rakastatteko te minua vähemmän siksi, että minä rakastan teitä niin suuresti? Sydän aukenee jälleen, mutta se aukenee nyt sillä tavalla, että se kertoo, mikä on Paavalin mieli näitä hengellisiä lapsia kohtaan. Mietitään näitä vierailuja, niin ensimmäinen vierailu, joka Paavalin pitkä oleskelu seurakunnassa 1,5 vuotta vuonna 50-51, niin se oli hyvin positiivinen. Silloin kaikki sai alkunsa, kaikki oli uutta. Sitten välit tulehtuivat ja suhde kiristyi. Paavali rakentaa nyt sitten tässä tilanteessa siltaa jälleen yhteyttä takaisin korinttilaisiin päin, jotta tuo 3. vierailu olisi hyödyllinen ja antoisa, eikä tilanne suinkaan sitten pahenisi. Ja tämä asenteen hän haluaa tuoda korinttilaisille täysin selväksi, eli hän tulee sitä varten, että korinttilaiset saisivat kohdata Paavalin ja Paavalin kautta sen Jumalan siunauksen, mikä oli odotettavissa. Kun puhutaan rahoista, raha synnyttää tietysti aina intohimoa omalla tavallaan, missä on kysymys sitten siitä seurakunnassakin. Toki oli järjestetty keräys, mutta se keräys oli sitä varten, että avustetaan puutteessa olevia kristittyjä. Eli se keräys, eli rahan pyytäminen, oli tapahtunut rakkaudesta. Ei siten, että ne olisi otettu varoja itsellensä, mutta vastustajat olivat menetelleet juuri tällä tavalla, että laittoivat varat oman taskuunsa. Paavali sanoi, että minä voin antaa taskustani teidän käyttöön, teidän hyväksenne, jotta ongelmat voitettaisiin. Se on vanhemman velvollisuus. On vielä pari seikkaa. Oliko Paavali lopulta sitten ollut vilpitön vai ei? Eli oliko hän aito? Vaikka niinkin, mutta rasituksena en ole teille ollut, mutta ehkäpä olen petkuttanut teitä, viekas kun olen. Kuka ties olen hyötynyt teistä jonkun työtoverini avulla, jonka olen lähettänyt luoksenne. Kehotin Tiitusta lähtemään matkaan ja lähetin tuon toisen veljen hänen mukaansa. Onko Tiitus ehkä käyttänyt teitä hyväkseen, emmekö me ole toimineet samassa hengessä ja kulkeneet samoja jälkiä? Eli näitä syytöksiä Paavalin aseman romuttamiseksi ja Paavalin sanoman tuhoamiseksi oli todellakin paljon.
Ja yksi iso syytös tietenkin liittyy siihen, että jos saadaan osoitettua, että ihmisen rahan käyttö tai suhde rahaan on väärä. Ja Paavali vakuuttaa siis vilpittömyyttään tässä, mutta onko hän niin puhdas, kun hän antaa ymmärtää. Ja jokainen meistä tietää se, että kun kerran on laukaistu syytös jotakin ihmistä kohtaan, niin siitä syytöksestä ei ole helppo sitten vapautua, eli päästä irti. Mutta Paavali muistuttaa nyt sitten siitä, mitä aiemmin on tapahtunut, eli onko yhtään ainoa sellaista tilannetta, kertaa, että heitä olisi käytetty taloudellisesti hyväksi millään tavalla. Ja he saavat siis vastata siihen itse. Olette varmaan jo ehtineet ajatella, että me esitämme teille puolusteluja. Ei. Me puhumme Jumalan edessä Kristuksen palvelijana, rakkaat ystävät, tällä kaikella pyrimme lujittamaan teidän seurakuntaanne. Pelkään näet, että tullessani en ehkä tapaa teitä sellaisena kuin toivon, ja silloin tekin saatte nähdä minut toisenlaisena kuin toivoisitte. Pelkään tapaavani riitaisuutta, suvaitsemattomuutta, kiukkua, juonittelua, panettelua, juoruilua, pöyhkyyttä ja kurittomuutta. No, on tämä aikamoinen juttu, että jos niin täytyisi pelätä tätä, että kun tulee johonkin omaa yhteisöön, seurakunta on perustanut, että tällainen vastaanotto, kiukkua, juonittelua, panettelua, juoruilua takana, pöyhkyyttä edessä ja kurittomuutta. Aikamoinen kombinaatio. Tervetuloa Paavali. Täällä sinua odotetaan. Täältä tulee kiukkua ja pöyhkyä ja muuta. Kumpa Jumalani ei nöyryttäisi minua teidänkin takianne, kun taas tulen luoksenne. Kumpa minun ei tarvitsisi surra monien sellaista, monien sellaisen vuoksi, jotka ovat tehneet syntiä, eivätkä vieläkään ole katuneet sitä saastaisuutta, sivettömyyttä ja hillittömyyttä, jossa ovat eläneet. Tämän Paavalin kirjeen yksi syviä kysymyksiä kohti on myös tämä, että näkisi oman itsensä oikein ja olisi nöyryys tunnustaa tämä kohdallaan oikeaksi. Nyt Paavali tiedostaa sen, että täällä seurakunnan elämässä oli valitettavia, karkeita ja onnettomia syntejä. Ja tämmöinen ylikarismaattinen tai yliokarismaattinen seurakuntaelämä ei se ollut jalostanut ihmisistä parempaa heidän luontoa, mitä se oli. Vaan pikemminkin siinä käy juuri tällä tavalla, että kun hengellinen ymmärrys katoaa ja myöskin rehellisyys katoaa, itsepetos alkaa valata alaa, niin tämä ihmisen syntinen luonto, se kätkeytyy ja se naamioituu sitten hengellisyyden alle, hengellisyyden kuoren sisälle. Ja se on todella surkea ja viheliäistä. Paavali tajusi sen, että jotta tuo kolmas tapaaminen olisi sellainen, että se seurakuntaa vie oikeaan suuntaan, tapaaminen onnellinen ja onnistunut, niin silloin hänet täytyy nähdä oikeassa valossa ja silloin seurakuntalaisten täytyy se tunnistaa, mutta heidän täytyy myöskin nähdä itsensä oikeassa valossa. Ja ilman tätä totuudellisuutta ja rehellisyyttä eivät suhteet voi muuttua eivätkä tervehtyä mitenkään. Paavalin vastustajaopetus oli siis sellaista, että se ei näihin vääryyksiin puuttunut, se ei niitä suinkaan auttanut, vaan se peitti niitä sen tapahtumien, voi sanoa, voimakkuuden alle, tuntemusten, ihmeiden, tällaisten alle. Ja jos näihin vääryyksiin vastustajat olisi lähteneet puuttumaan, niin se olisi myöskin tarkoittanut sitä, että he olisivat kohdanneet seurakuntalaisten puolelta sitten vastustusta. Heidän suosionsa olisi laskenut, koska he olisivat joutuneet puuttumaan ikäviin asioihin. Eikä olisi tullut enää rahaa. Niin, sitten käy näin juuri tällä tavalla, että me ei enää tykätä sinusta. Ja kun ei tykätä, niin ei me anneta rahaakaan. Ja on viimeinen dia tähän sitten päälle. Eli sellainen seurakuntaelämä, joka keskittyy Paavalin vastustajien kautta kokemuksellisuuteen. Ja se piti yllä sellaista illuusiota, käsitystä, että asiat ovat hengellisesti hyvin, vielä parempaan suuntaan, koska näitä asioita tapahtuu meidän keskellämme. Teidän hengellisyytenne on hyvässä kurssissa. Kokemukset, tunteet, armolahjat, ilmestykset, ne eivät kuitenkaan vielä kerro siitä, että elämää eletään Jumalan sanassa olevan tahdon mukaisesti.
Ja sen takia korinttilaisilla oli peiliin katsomisen paikka, Jumalan eteen tulemisen paikka. Ja niin se on myöskin meillä tänä päivänä. Sanoppa vielä se kirjan nimi ja tekijöiden nimi, mihin sä viittasit tuossa. Siis tämä Vankina Iranissa, niin se on kahden naisen, eli siis on Mariam Rostanpur ja sitten Amiritsadeh tai joku tällainen se on. Ei jäänyt mieleen sullakaan, mutta siis Vankina Iranissa ja toinen oli siis Täydelliset älköt vaivautukoon, nimelläkin löytyy, kun kouluttaa. Anteeksi. Täydelliset älköt vaivautukoon, sellainen kirja. Se on hyvä kirja. Kiitoksia. Kiitos Ilkka. Annetaanko pienet aplodit tässä Ilkalle? Aika valtava opetuspaketti saatiin toiseen korintolaiskirjeeseen. Kiitos paljon. Nyt mietin tässä, että pitäisikö ottaa kysymyksiä, jos semmoisia tulee mieleen. Niin jos teillä on mielessä kysymyksiä, nyt olisi niiden aika. Käytetään semmoinen 10 minuuttia teidän kysymyksiin tässä lopussa. Esittäkää vaan kysymyksiä sieltä takaa. Joo, mä äsken hyvin voimakkaasti puhuin tuosta sakramentista, niin se on siinähän on sakramentti käsitteenä taustalla, ketkä sitä vastustaa, ovat sitä mieltä, että siinä on pakanallinen tausta ja perustuu tämmöiseen mysteeriä, mytologia juttuihin ja tämmöisissä Jumala ei kuitenkaan on ilmoittanut kaiken sanassaan ja on semmoinen periaate kuin sola scriptura, eli vain kirjoituksista. Ja mistä tämä tulee? Tämä tulee siitä, kun Jesua väitteli saatanan kanssa, kirjoitettu on ja taas on kirjoitettu. Ja saatana ei voinut vastaan väittää. Eli saatana epäsuorasti tunnusti Raamatun oikeellisuuden ja sen, että se on ristiriidassa itsensä kanssa. Eli hän joutui sen tunnustamaan. Hän ei sanonut sitä niihin kirjoituksiin, eli Raamattuun vetoa. Että onhan siellä paljon muutakin, joka on ristiriidassa, mutta Raamatussa ei ole. Ja Jumala on sanonut vanhan profeetan kautta, sillä minä Jumala valvon sanani toteuttaakseni sen lopullisesti ja rutosti. Ja hän ei muutu, Jumala, sillä minä Jumala en muutu, koska hän on sen valvonut vanhan testamentin aikana ja hän valvoo sen myös uuden testamentin aikana. Kiitos kysymyksestä. Ja kaikki mikä ei ole Raamatussa, tässä näin hyvin kriittisesti. Netin välityksellä seuraaville toistaan tähän mikrofoniin, eli siellä oli kysymys joidenkin näkemysten mukaan sakramentti olisi jotenkin liittyvässä pakanallisiin menoihin. Mutta sitten oli toinen kysymys sieltä. Kuka siellä oli toinen kysymys? Siellä takana. Korinttilaisen lopulta sitten kävi, kääntyisikö ne vai käykö se jostain ilmi? Ja siellä oli kysymys, että miten korinttilaisille loppujen lopuksi sitten kävi? Lopuksi niin pidemmässä juoksussa sitten, tämä kirjahan on siis 50-luvun lopulla kirjoitettu. Paavali sai surmansa Roomassa 60-luvulla, vuosikymmen myöhemmin viimeistään. Siitä, mitä Korintin seurakunnan elämässä sitten tapahtui ja mitä siellä sitten Paavalin vaikutuksen jälkeen tuli, niin en tiedä. Tästä toista korintolaiskirjasta vaan näkyy se, että Paavalin pyrkimys saada tämä seurakunta oikeaan kurssiin kuitenkin tuotti sillä tavalla tulosta, että ihmiset tekivät parannusta synneistänsä ja tilanne tervehtyi. Että siellä jo eilen viitattiin ja 7. luvussa on myöskin lisää siitä, että korinttilaisten elämästä tuli tämmöinen mielenmuutos, Jumala sai sen aikaan. Mutta sekään mielenmuutos siitä ei välttämättä koskenut niin kaikkia seurakuntalaisia, että se oli niin kuin startti, eli osan kohdalla se oli jo tapahtunut, että meni oikeaan suuntaan, mutta sitten jotenkin kohdalla, että voi olla se tilanne, että ei ollut näitä hitaampia heräämiä
hitaammin herääviä henkilöitä ja jos sitten heidän elämässään tapahtuu samaa, niin sitä ei meille lähtenyt mainitse. Mä voisin huomaa, anteeksi. Joo, anteeksi, mä annan sellaisille henkilöille, jotka on tässä, eivät ole ollut mikään äänestä, saa äänensä kuuluville. Ole hyvä. On tosi paljon ollut tässä vaikka kiittää. Mä menisin ihan alkuun. Joo. Tässähän puhuttiin, että Paavali teki siis useamman lähetyspaikan Korinttiin. Ja alkuun tekijöitä niin puhuttelin, mä ajattelin tämän päivän lähetystyöntekijöitä. Tässä sanotaan, että luodaan muutaman jakeen, miten voi pidetään. Sanotaan, että tämä olisi kohta 4, että rohkaisee meitä kaikissa ahdingoissamme, niin että me häneltä saamamme luotuksen voimalla jaksamme kouluttaa muita ahdingossa olevia. Ja ehkä tuo seuraavakin. Niin Kristuksen kärsimykset ovat tulleet runsaana meidän osaksemme. Ja samoin kun Kristus tuo meidän osaksemme runsas luovutusta, niin tehdään. Mä ajattelin just tätä, mä päivän lähetystyöntekijä on kohdannut tämän saman asian oikeastaan lähetyskentällä. Kun me luetaan heidän kirjeitä tai jotain dokumentteja, niin heillä on osannut monta kertaa ollut kärsimyksiä. He ovat kohdanneet monenlaista vastustusta, niin kuin Paavalikin kokee tuossa, vaikka hän on tehnyt aikaisemmassa kirjassa paljon helpommin. Nyt oli enemmän vastustusta, koska oli näitä valheopettajia. Mutta miten ihminen tavallaan Jumala luovuttaa myös ja vahvistaa näitä lähetystyöntekijöitä, jotka tänä päivänä on vaikka vainotuissa maissa. Niin he kokee tämän taman ja eniten vielä meille kertovat, että se rohkaisee myös meitä, kun sanotaan, että me ei myöskin rohkaise. Minä tarvitsen rohkaisua sen kautta, mitä he kertovat meille, mitä on tapahtunut. Ja tämä on äärettömän ihana asia, ja rohkaisee. Se on vastavuoroisesti sellainen silmattu asia, kuinka Paavali sen silloin ilmeni. Joo, eli siis ensimmäisessä luvussa ja Paavali painottaa tätä Jumalan lohdutuksen merkitystä, miten se voi kohdata ja on kohdannut ihmisiä. Ja tänä päivänäkin sitten vastaavissa olosuhteissa, kun Jeesuksen omia palvelessaan häntä hänen seuraajana kärsivät, niin Jumala on voimallinen tuomaan sitä lohdutusta eri tavoin, mutta myöskin sitten sen kautta, että nämä ihmiset ovat kärsimyksensä keskellä saaneet lohdutusta, niin se on myöskin meille rohkaisuksi. Tämä kirja esimerkiksi, minkä mainitsin, tämä Vankina Iranissa, niin se on sellainen, että siinä juuri näiden kahden naisen kärsimysten kautta ja samalla heidän sitoutuneisuutensa kautta Jumalan työt tulevat ilmi ja näkyviin ja vaikuttavat, ja sillä tavalla se on siunaava. Se kertoo meille juuri sen todellisuuden, että Jumalan työt jatkuvat tänäkin päivänä yhtä lailla kuin Paavali aikana. Ja se tietyllä tavalla niin kun herättää kyllä minussa ainakin kunnioitusta. Eli se päättäväisyys, millä nämä kaksi naista sanovat siellä, että heitä voidaan viedä kaikki ja heidät voidaan surmata, mutta uskoa Jeesukseen he eivät voi kieltää, koska hän on heille kaikki kaikessa. Koska kerran kenelläkään ei ole tällä hetkellä mitään kommentoitavaa, niin mä kommentoisin yhteen kalvoon vaan sen, että joskus Pyhä Henki voi synnyttää uskoa myös ihmeiden kautta. Jos joku näkee jonkun esimerkiksi parantumisihmeen, niin voi vakuuttua siitä, että tästä että Jeesus nyt on syytä ottaa niin kuin Jeesus vastaan. Kyllä. Ja siihen varmaan Paavali viittaakin, kun hän sanoi, että teidän keskuudessa on nämä apostolin tunnusmerkit tehty, eli nämä ihmeet ja merkit ja muut. Eli ihmeet voi olla vaikuttamassa ja johtamassa siihen. Eivät itsessään, mutta niin viemässä oikeaan suuntaan niin vahvasti, että ihminen sitten vastaanottaa kohdallaan. Se on ehdottomasti sanottu se. Joo. Oliko vielä jollakulla kysymys? Se ei kysymys? olisi Pyhän Hengen työtä varsinaisesti, mutta joskus voi olla. Kyllä. Kiitos paljon, että olet sieltä nyt tämmöisiä eriäisiä. Joo, ja sen haluaisin vielä sanoa, että siis tuo sana sakramentti, jos voi jättää pois, voisi vaan sanoa, että kaste ja ehtoollinen. Ja näin tiedänkin, mitä kaste ja ehtoollinen sitten on, niin niistähän meillä on lyhyitä kohtia Uuden testamentin puolella. Tarkoitin vaan siis sitä, mitä sillä sanotaan näistä kahdesta. Että Herra on luvannut ehkä täältä, niin kuin minun muistokseni, ja sitten meillä on tämä niin kuin lahja, eli saada pukea Kristus yllämme. Jokainen, joka on Kristukseen kastettu, on Kristuksen päällä se pukea. Joo, kyllä. Kyllä mä tiedän, mitä sana sakramentti. Kiitos. Joo. Nyt muistuttaisin, että huomenna Ilkkaa voi tulla kuuntelemaan myös kuorikodille ja miten suhtautua koronakriisiin tänä aikana oli Ilkan aihe vuorikodilla.
ja Vuorikodilla kello 17 sunnuntaina. Nyt päätetään tämä seurakunta myrskyssä kurssi. Onneksi täällä ei hirveä myrsky noussut täällä salissa. Pysyttiin kaikki hyvin kutakuinkin rauhallisina. Niin päätetään tämä kurssi lauluun 342. Rakkaus on lahja Jumalan. 342. Ja vielä tässä vaiheessa kiitos kaikille mukana olijoille. Tulkaa mukaan myöhemmille kursseille, joista sitten saa lisätietoja meidän nettisivuilta vskl.fi tai sitten ystäväkirjeestä. Ystäväkirjeitäkin on tuolla takapöydällä. Niitä voi sieltä ottaa myös ihan ilmaiseksi kotiin luettavaksi. Nyt siis 342. Vaikka minä voisin vuoret siirtää, enkeleiden kieltä puhuisin, mitä muuta olisin kuin tyhjä kulkunen, jos rakkautta tuntisi mä en. Sillä rakkaus on väkevämpi kuolemaa, sitä eivät suuret vedetkään voi sammuttaa, sillä rakkaus on